Tällä videolla esittelen 3 erilaista tapaa käsitellä hulevesiä kasvillisuusalueiden avulla. Esittelen sadepuutarhan, kasvillisuuspainanteen ja viivytyslammikon. Vaikka suunnittelemiemme kasvillisuuspainanteiden pääasiallinen tehtävä on hulevesien käsittely, toimivat ne myös esteettisenä elementtinä tontilla. Kasvillisuuden merkitys hulevesien käsittelyssä on suuri. Kasvit imevät, sitovat ja haihduttavat vettä, jolloin pintavalunta vähenee. Kasvit myös ottavat vedestä eri aineita sekä muokkaavat ja varastoivat niitä puhdistaen näin hulevesiä huomattavasti. Tässä on kasvillisuuspainanteen poikkileikkaus. Suunnittelemaamme kasvillisuuspainanteeseen tulee 3 eri kerrosta kasveja. Esimerkkejä matalista maanpeitekasveista ovat suikeroalpi, maahumala, keltapeippi, pikkutalvio ja rönsyansikka. Keskikorkeita kasveja kasvillisuuspainanteeseen ovat taas jättipoimunlehti, konnatatar, vuorenkilpi, kurjenpolvet, kuunliljat, lemmikit ja jaloangervot. Korkeita kasveja kasvillisuuspainanteeseen ovat kotkansiipi, saniainen, kurjenmiekat ja nauhukset. Tässä on sadepuutarhan periaatepoikkileikkaus. Sadepuutarhan reuna-alueelle tulee matalia kasveja, alempiin kerroksiin hieman korkeampia kasveja ja keskikerroksiin lähes metrin korkeita kasveja. Esimerkkejä reuna-alueiden mataliin kasveihin ovat luhtalemmikki, rönsyakankaali, pikkutalvio, rönsyansikka, keltapeippi ja suikeroalpi. Alempien kerrosten kasveja ovat rentukka, niittikullero, jättipoimunlehti, kurjenpolvet, tupasvilla, luhtavilja, orakellukka, lehtoakilleja, vuorenkilvet, kuunliljat, isotähtiputki, jaloangervot ja konnatatar. Keskikerroksen korkeita kasveja taas rantatyräkki, kotkansiipi, rantakukka, rantatädyke, mesiangervo, kurjenmiekat, lehtoängelmä, nauhukset ja alpit. Viimeinen kasvillisuusaihe on vesiaihe eli viivytyslammikko. Vesiaiheeseen tulee maanpeitekasveja, kuten suikeroalpi ja pikkutalvio. Tasausaltaaseen on omat kasvinsa, esimerkiksi kurjenmiekat ja raate. Vesiaiheeseen tulee myös kosteikkokasveja, esimerkiksi rohtokalmo, juuri ja ratamosarpio. Vesiaiheeseen tulee myös kelluslehtisiä vesikasveja, kuten isoulpukka, konnanulpukka ja valkolumme. Jokaisen kasvillisuusalueeseen on omat pinnantasaussuunnitelmat, jolla näytämme, miten vedet ohjataan tontilla.